Morjens, me ollaan täällä kokoomuksen tulevaisuusristeillä ja täältä löytyy hyviä ehdokkaita. Kattokaa, mikä täällä lipu takana on. Oh, 158 päivikärin, saan Espoosta. Eli saa mikä, äänestää. Eli mikä se, oli, niin kuin, mikä se kunta se oli? Espoo? Espoo, 158 numero, okay. Päivikärit sain. Okei, okay, Päivi, mikä Espoossa on tärkeää näissä vaaleissa? Espoossa on tärkeää löytää ratkaisu terveydenhoito- ja ikääntymisongelmiin, eli näihin rakenteellisiin ongelmiin. Toimiiko sun mielestä tällä hetkellä hyvin? Espoossa toimii oikeastaan mun mielestä kaikki hyvin. Me tullaan olemaan yksi velkaantuneimpia kuntia, koska meillä on niin paljon näitä ikääntyneitä, eli meidän on löydettävä tämmöisiä ratkaisuja näihin rakenteisiin. Okei, okay, se tuli niin sujuvasti tämä sun nimi ja numero, niin se on vielä kerran kameralla. 158 päivikärit sain Espoon.